Ah, sori Värno. Peekaboo! Peekaboo! Okei, okay, tyhjä, ei hätää. Peekaboo! Täällä on Sirius Business, jota on kielutte. Okei, tää... Ollaan ahtaassa rappukäytävässä. Te ootte ahtaassa rappukäytävässä, mä olen muuten jossain täysin muualla. Mitä? Tää on joskus... Joo, siis saat tuolla seinän takana. Joo. Tää jostain syystä... Mä näen sut ikkunasta. Joo, sinähän hello! Joo, tää jostain syystä... joo. Tällä kävi aikaisemmin, kun mä testasin näitä näin, että ne... Mutta ei se mitään, harjoitelkaa vaan sitä sisäänmenoa, niin... Valvova komissaari. Okei, kukakin menee, niin tota suojataan. Okei, okay. Tohtori seuraa Sidia. Siinä on samanlaiset vastuut. Sä seuraat Sidia. Ja... Samanlaiset vastuut kuin kaikilla muilla. Joo, nyt se on Sidia. Saat avata oven Sidi. Päästikäs mut eka. Okei, tuolla on yksi uhri. Miten Siri pysyy siinä määrin? Okei. Eikö sulla E ja U? Joo. Okei. Tilanne on seuraava. Oikealla on ovi. Tuossa ja taas tässä vasemmalla kulman takana on tyyppi, joten tässä mä menen tähän oikealle kulmalle. Mä heitän granaatin. Ja sitten Sini menee loppuporukan kanssa sisään. Ottakaa se tyyppi. Se on ihan tossa niinku seinän takana. Vasemmalla siis? Joo, vasemmalla. Onko? Tohtori, sä voit jäädä tähän, että Lyppen Henks ja seuraatte Siniä. Joo. Tuolla on sitten ovi, että mä jään kattoon sitä sen jälkeen teillä. Okei, mä yritän... Hui, saatana! Pudotti. Se oli terroristi. Sini, ota sä se kiinni, pää heitä tuonne kulman taakse. Okei, itse asiassa nää tyypit saa kiinni. Ota H-la, sä otat nää kiinni. Älä vaan tapas sitä. Mä otin aseen. Tohtori katsot meidän se tuolta... se tuli jo. Tää oli pieni tehtävä. No tää oli tämmönen... Ai tuli kaappi eikä ovi. Tää oli vaan tämmönen yksiö. Tää oli yksiö jo. Harjoitus. No se oli kyllä nopee. Tää oli yksiö tosiaan. Mennään suora sinne, ettei tarvitse kyllä. Joo. Älkää... Pysähdytään tähän. Tuossa ikkuna. Oliko siellä tota Flippeni siellä takana toista reittiä sisään? Ei oo. Okei, eli se on... Joo, ottakaa flashlightit pois päältä. Tän on tästä tota... Kuka siellä jonossa hidastelee? Tiippa paina houkia. Okei, aseistettu sisälle, tulee ovelle. Oota. Rami suojaa ikkunaa. Sini suojaa ikkunaa, muut seuratkaa. 1, 2, 3. Tuolla on... Tuli sisään. Okei, okay. Sini ja tohtori, edetkää tonne suoraan eteen. Epäilty lamautettu. Mä otan vasemman huoneen. Mä otan perässä. Tuolla on... Oh shit, täällä on yksi ovi, mä katon sitä. Okei, pysähdytään tähän. Rami, tuu tänne huoneeseen, missä mä nyt oon. Roger, keep it up. Mä otan vähän eteenpäin. Okei, toi näyttää... Okei, Rami, pidättää. Mä vaan tonne ison huoneeseen. Tää pesuhuoneelta. Toi on porras käytävä. Toi, missä Sini seisoo vieressä. Yep. Joo, tohtori, viidään vaikka se huone siinä, se keittiö odottele siinä. Niin tää menee portaisin, joo, okei. Okay. Toi on vielä kulmaportaa, mitä mä vastaan. Joo. Okei, okay, tota,
Antsu ja Sini, kattokaa, suojatkaa sitä portaikkoa. Lyppeni, me tohtorin kanssa tänne keittiöön, suojatkaa sitä. Me tarkistetaan ensin Raminkaa, tää on todennäköisesti kylpyhuone. Se on vessa, pöytä oli siinä. Clear. Jos sä crouchissa, niin mulla on toi aapko valmiina. Täällä on muuten aseita, ne kannattaa poimia pois, ne on todistusaineistoa. F-kirjaimella kans sama kuin se ilmoittaminen. Yes, okei. Okay. Mitäs siellä Flippeni, oliks se tyhjä? Joo, keittiö on tyhjä. Keittiö. Ja jatkuuko täältä mihin? Nää kaksi tyyppiä kuollut täällä. Joo, yhden mä jouduin tiputtaan, koska se ampui kohti. Toinen on ilmeisesti valmiiksi jo maissa. Joo, tää on Raudes. Ei luova. Joo, ne ampu kohti molemmat, niin tiputettiin. Ok. Tehdään silleen, että Sini kato Optivantilla sitä niin kuin kulman takaa sinne vasemmalle portaikkoon ja Antsu. Itse asiassa Rami, mene Sinin kanssa ja mene Sinin siihen oikealle puolelle suojaamaan. Mulla on kulma, että mä pystyn heidän yli heittämään sitten granaatio. Joo, se on hyvä. Joo, siellä näyttäisi olevan laiton peliluola. Okei. Joo, ei näy muuta kuin se peliluola. Okei, okay, eli... Mä sain Karin flyppeniä äsken. Okei, okay, Rami, tuu vetäydy takas. Tehdään silleen, että Antsu menee tohon Sinin oikealle puolelle. Silleen, että sä saat kaatun ammuttua sinne. Huoneeseen. Sini vartio siinä. Vähän ottaa tällä, jos mä en ole kysynyt. Itse Sinin on ollut kysymys. Mä en ainakaan varmaan. Joo. Ok. Eli tehdään kaasuhyökkäys. Eli Antsu ampuu kaasun kolmasella. Sitten sisäänmenon järjestys. Näkyy sillä porukka. Joo. Vetäydy. Ei saanut mua, ei hätä. Okei, joo. Pitääkö sisään? Oota ihan hetki. Pitääkö asemmat suojatkaa sitä ovea. Eli sisäänmenon järjestys kaasun jälkeen. Sini, Rami, Flippen, tohtori. Mä tuun vikana. Aamu kolmosella. Ja kaasu kolmosella. 1, 2, 3. Ok, go. Mä vähän peilasin tossa, kun mä ajattelin, että mä otan parempaan kulmaa. Joo. Ja seuraava mua squat valmis. Ei, Seri. Noni. Loistavaa. Kattokaa, että todistusaineistot on kerätty, eli aseita, salkku ja... Kaksi evidensee on vielä keräämättä. Tuo ylhäällä on se yksi salkku. Sanoo serveri. On sitä sininen salkku. Tää niinku näyttäis evidensiltä. Ei tai joo. Pyssyjä jos on, niin ne voi ottaa. Meillä on varmaan joskus itse asiassa aikaisemmin pukannut nää evidensit joissain tehtävissä, koska tää sininen salkku näyttää hyvin vahvasti. Tästä on näitten tyyppien alla joku asia. Joo, no se... Okei, mä päätän vielä. Yes. Hyvää työtä. Hyvää työtä. Joo. Okei, itse vähän meinasin punata se koha, että mä ajattelin, että mä saan vähän paremman ammuntakohan ja mä en oo heti teidän tiellä siinä, mutta... Erinomasta. Me Grammy johtaa tän reissun. Joo. Sini kanssa. Etene varovasti. Etene varovasti Sofiaan. Niin. Ja aina varo. Joo. Niin, olet aina varopaine. Pistetään tuohon kulmalle sitten vartio rynnäkökivärin kanssa niin kuin vahtimaan sitä koko pihaa, mutta että ne on taas tämmöistä perusterrorismia varmasti olemassa. Avottunut siviiliportaiden kohdalla. Ammutaan poliiseja. Kontaktiportaista. Saapua.
Juha, sammuit. Ei hitto. Mä ammuin ohitteen ja se oli just tossa vieressä se siviili. Ei hitto, se oli just siinä ihan vieressä toi epäätiä. Mä luulin, että mä osuin siihen. Jääks mä tähän? Jää tähän, tohtori, missä mä oon. Ei, mä osuin tota siviiliä. Ai, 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 ai. No ei se nyt ois pitänyt toinen alkaa. Joo, se on iso, sillä on iso hitbox sillä jalalla. Niin, mitä sä sanoit siinä alussa oleva sparopainen? Mä oon sanonut, että laitan. Ai niin, joo, viimis, kun tuli vuotia vähän raminti niskaa sinne jossain kohdassa. Ja tai mulla mun persuuksia yhden kerran. Eli te kolme lähette tosta noin niinku kiertämään niin... Kiertämään ton noin ton... Okei, toi antautu. Teki jo valeantautumisen. Joo, se oli valeantautunut. Juoksee oikeelle. Yrittää tulla niin tosta portaikosta alas, saa ampua, kun tulee. Jees. Elikkä Flyppen rynnäkköryhmä oikeanpuoliselle portaikolle. Mun siitä krotsakkaa mun ali tosiaan ja... Oliks mä osa rynnäkköryhmää? Joo, oot. Ammukaa sua vaan ylös. Epäilty juoksee portaikossa kaksi. Joo, pitäkää. Oikee. Tyyppen varo, sieltä tulee yksi. Jees, jää... Etenenkö? Joo, etene vaan. Timppa jää tähtään sitä keskimmäistä portaikkoa. Varokaa siellä on ylhäällä porukkaa. Tiputti, yksi tiputti. Jees. Mä voin pitää sitä piikillä tuossa. Joo. Hyvä, mä oon tässä portaako yläpäässä, niin henksi tulee vaikka tähän mun viereen. Voikohan panttina läpi? Luodeilla kyllä, mutta granaatit ei mene. Okei, tän huoneen tilanne on seuraava. Heti oveen vieressä, vähän vasemmalla tuossa ikkunan edessä on asemies. Ja tuolla on ainakin yksi siviili ja toisesta, mä en ole varma toi, joka on ihan suoraan ovesta, että onko hänellä ase vai ei. Ei. Se on hankala vähän nähdä näillä miksi. Hänellä on tota noin ihan kunnon, onko joku AK siinä kädessä? Joo, on. Okei, eli tässä on niinkun siviilis-sandwichi. Ei näytä olevan kaasunaamaria. Joo, ei oo mitään. Eli mä sanoisin, että ovi auki. Joo, armoria. Ovi auki, Flyppeni heittää kaasun sisään. Tän jälkeen menette lamauttimilla ja lamautatte se. Okei. Okay. Vapaanko mä oon Flyppenille ove? Te voitte suunnitella se porukalla. Ja sä haluat Flyppen tehdä? Mä voin kimmottaa sen tästä näin. Mutta tota noin, niin sitten saattaa tulla ulos sieltä aika nopeasti. No mulla on teiseri tässä. Joo, ja mä oon tässä. Joo. Ja mä leikkaisin ampuu Antsua saman tien kovaa siitä. Yes. Melkeinpä. Kannattaa olla tehtävä oven toisella puolella. Siirryn pikkasen portaikkaan suvajaan, että pääsis sieltä ovelta luota. Asemies on tässä heti. On. Jep. Okei. Okay. Avaan oven. Aatu valmis. Se pitää viilikoida hetki. Nyt just mä pidän näitä kaasua. Onneksi tuolla on nollataulussa, se ei tajua, että poliisi on tuossa sisään. Mä olin niitä poimijat. Ei voi mitään. Hei, Jorma, mä tuun hakemaan sut. Okei, no niin. Ei sulla appalla oo? Joo. Vittu sanoa, että mä lukitsin sen vahinkossa. Sini, sä voit katsoa sen seuraavan oven niin. Nyt siitä alta optimantilla. Niin mä suojaan. Entry team to talk. Injured civilian needs evac. Tää on niin älytöntä, että miten sä voit lukita ovenia. Yksi ehkä se mä vitun lauta sun. Ovi auki vaan. Ei näy muuten. Äiti lisäkaasu. Mennään. Jäs sisään vaan. Ottakaa sun. Tani, pidä sä vaikka se ase siinä varuun. Avaatko sä sitä ovella? Ei ollut kos. Joo, ei ollut kos. Avataanko? Juu. Näyttää siviileitä. Okei, se on siviile. Hosta tulee raudat, eli sä voit panna H-ta, niin sä saat käsiraudat.
tohtori, niin sä pystyt laittamaan sen. Eikö ne ole siviileitä? Joo, mutta ne pitää tässä pelissä silti laittaa rautoon. Siellä ei pitäisi olla ketään. Okei. Ilmeisesti ne on todistusaineet. Joo. Okei. Kaasu, se meni sisään. Hyvä kaasu. Joku oli jättänyt yhden aseen. Saa mennä sisään. Henksi ilmoittaa, täällä on todistusaineistoa, aseita ja salkkuja. Näitä ilmeisesti ei saa vaan kerättyä. CSI tulee ja... Joo, ehkä ne tulee tutkijat myöhemmin paikalle. Oi, tää on iso huone muuten. No niin, hyvä. Kirahvi. Täällä on vessatila. Minä näy ketään täällä. Henksi ja tohtori, ottakaa... Joo, mä voin avata, niin menkää vaan. Seuraava. Siinä on haulikkomies. Mä pistän kaasun sisään, niin... Ei tuolla vaan. Tohtori ensimmäisenä sitten Henksi. Se on lukossa. Kaasu on sisässä. Tohtori, ole hyvä ensimmäisenä ja ottakaa... Kuka sinne on lukinut ja miksi? Tässä sinne heittää ihan varmaan, ne voisi joku läsyteitä. Okei, pudotti aseen, huone jatkuu varovasti. Tää on antautunut. Mette vaan. Mä jatkan eteenpäin, jos sä laitat sen. Okay. Kylpyhuone tyhjä. Otaksä sen silikin? Tässä on epäilty heti oven takana. Jos mä teen silleen, että mä ammun tän oven rikki, sit mä avaan se, ja jos sä saat täältä kulmasta, täältä heitettyä vaikka kaasun niin kuin tästä kohtaa sun. No tässä. Kaasun. Nelosesta painat, niin se... Miten tää heitetään? Painat hiiren ykkösnappia pohjassa, niin se valmistaa sen kaasun, ja sitten päästät irti, niin se heittää sen. Okei, voiko mun valmiiksi valmistaa siis sen? Sä voit valmistaa sen. Täällä on mies. Kun mä avaan, niin... Mä seistin. Päästät vaan irti, niin se heittää sen. Kolmosella. No haulikko, sillä on myös luotiliivi. Mä... Mä ammun kolmosella. Hetkinen, mä ammun ja sit paukee, niin heidät. Kolmat saa ovesta vaan. Mulla olis lähtäkin. Odotas tehdä niin, jos siitä joo. Jos mä vietin, että on voisi räjäyttää, mutta mä huolella, että se on liian lähellä tätä ovea, että se kuolee siellä räjähdyksessä. Mä tiedän, onko se lukossa? Mä vois avaa se kolmasella ja sitten... Otan rautua. Mä ammun sen. Joo. Tää asun sun, että tää on lukossa. Mä annan sulle vähän taserin avulla. Tää on lukossa tää ove. Tää asun tota taitaa olla suojattu. Joo, tää on ok. Playboy lakana täältä löytyy aina. Sanoppa vielä sit niin, mikä se suunnitelma on. Avaa se kolmosella ja mä ammun se just sisään. Ja Ansu, tuli pitää. Joo. Okei, okay, onko ready? NYT nyt. Tohtori ja Henks, tulkaa tarkistamaan tää tila, missä mikä edes on. Voi ei. Niin vaan otti. Vähän ruma. Niin vaan otti innolla, että pääsi lahtaamaan tuossa. Joo. Voi olla. Meidän ekspasifisti. Mä vähän piikkaan tästä ikkunasta tämän sängyn taakse. Siellä on siviilisängyn takana. Mennäänkö tuonne seuraavalle ovelle jo vai? Sinin ryhmä tänne mun perään. Mä katon alta. Okei, täällä on kaksi aseistettua henkilöä. Kuka ampu? Mitä tapahtuu? Kuka vittu? Mitä tapahtuu? Mulla on teiseli tässä kädessä ja mulla on hieman mieliteko. Näitä nyt sattuu aina meiltä. Mitä? Siis kuka ampuu? Joo, tulkaa sinin perään. Erään sinne valittavat on Flippen... Niin mulle vaan työntää vähän sua eteen. Mitä sä ampuu mua taas? Täällä on... Mäkin sä ampuu sen taserin seuraavasta. Ansu ja Flippen keskittykää. Täällä on kolme tyyppiä. Yksi on ainakin aseistettu. Ansu, tähän missä mä oon.
Atsu tähän missä vaan. Näyttäis siviililtä ja nyt on epävarmaa. No, tarvitaan toi. Tarkistetaan vaan tohtori oppivantilla, sä kato siitä sinne. Eli voitais tota avata tää ja sitten heittää kaasu ja sitten olet. Varokaa, mulla on tästä tulee sitten kaasu. Mutta mitä ladata eikö? Jos siellä on kans yks panttivanki, että älkää tarkkoja laukauksia. Joo. Antsu, onko valmiina, jos mä avaan? Ei näytä mitään, mutta en näe koko tilaa. Jos sä avaat oven, niin mä voin vaikka kiinnittää kaasun sinne. Juu, valmista. En mä usko kyllä, että siinä on mitään. Aa, no mä alatan sitten kaasun. Valmiina ollaan. No, joo, mä avaan. Miten tää ovi avataan? F-llä se just on. Oh shit. Et se luovutti. Mä otan tän täältä yhden. Ja mä jäin jumiin oveen. Mä ammun tän. Älkää pelästikö, mä ammun tän oveen rikki. Kuvaa ohjetta. Täällä on ovi au. Mennään mä heitän kaasun sen. Koska siinä näytyy olevan vaan siitä. Okei. Vaikka mä opepain sä. Mä voin avata ja me ensin Antsu, sitten Flyppen ja mä Flyppen. Flyppen sitten tähtää tai tää seuraava teiseri on sulle. Taisi mennä seinän toiselle puolelle. Paljon väärää nappia, on piti vaan tönästä sen. Kyllä se täällä vaikuta. Get the fuck down! Tää antautu. Oikein vaan. Tää on tyhjä. Timantilla oikein. Okei. Okay. Valmis. Onko? Okay. Yks, kaks, kolme. Oh shit, se on ihan tässä vielä. Uusi yritys. Yks, kaks, kolme. What the hell? Ei suosua kappasta. No mä otan sen kiinni sitten. Täällä pihalla ei näy liikettä. Tiputkaa kaasukranaatti jalkoihinne ja avatkaa ovi. Okei, okay. Pieni. Se vaan, että se ei varmaan, oota, se ei varmaan nimittäin auki, että ovi, se on tossa ihan... Älä ammu vaan, tiputa. Siis ota käsikranaatti ja tiputa se. Hei, se juoksi huoneen toiselle no niin, puolelle. Hyvä. Okei, okay, no. Hei. Mä otan teisiin. Henksillä ja tohtorilla nää. Tulee tänne pihalle. Odottakaa hei. Antautu. Joo. Nainen, se on aseistumata. Lyppen, sanoitko sä, että... Tuolla on ikkunan takana joku. Se on huoneen toisella puolella se, että ei tuli äsken. Okei, avaa ovi ja autan se. Tohtori ja Henks, mä tulen tueksi. Mä heitän kaasua mukaan. 2, 2, 3. Tulen tueksi. Lyppen, katse pois seinästä. Onks toi siis joku semmonen tilanne, missä me nyt kohdataan teille? Todennäköisesti joo. Joo. Hei. Se katko Antti, onko toi lukossa toi ovi? Tiedoks, että epäilty osoittaa pistoolilla siviiliä ja se puhuu jotain. Sun kannattaa, tuli vapaa epäilty, Henks. Aloitsa, että me tiputaan se. Tiputan vaan. Ootte. Okay. Okei, nähdään teidät. Ai niin tosiaan joo. No tol... Tiskissä. Mä sanoin kolmella. Okei, vahdi, tohtori vahdi kujaa vasemmalla. Flyppen vahdi ovia. Täällä on ovia kans, mä vahdin näitä. Okei, Flyppen mee oikealle keittiöön auttamaan, mä pidän sen niitä ovia. Henks mukaan. Sain sinin takana ole miehenkin. Henks, tuu tänne näin, vahdin noita kaksoisovia. Mä otan pankin. Mä otan tän täältä. Ota kassan takaa.
Aaramiiteri pitää ovia. Okei. Menee varovasti, mä voin pistää tota... Jos sä tähtäis sinne asetelmat, on kohdivantio, että on tota... Noi, hyvä! Jee! Yeah. Nice! Siinä oli tekemistä. Joo, se oli. Motelli, missä on miljoona huonetta. Okei, okay, ja sitten tota, nää omien ampumiset. Anarchistius. No se oli se yksi, minkä... Se oli se yksi, minkä Sini ampui, mutta niin, niin... Se oli vähän epäselvä tilanne. Antsu, tuu tähän mun oikealle puolelle. Tähän ihan viereen vaan. Ja Rami tuu niinku Antsun oikealle puolelle. Eli tehdään silleen, että mä tästä avaan ton oven. Sen jälkeen Antsu ampuu kaasun sisään. Rami, meet ensimmäisenä sisään. Mä tuun toisena. Sen jälkeen Flyppeni tuu sieltä takaa. Ja Antsu ja tohtori jääkään tähän käytävään siksi aikaa. Saako mulla olla palo näin, että mä näen mihin mä ammun? Joo, kyllä. Okei. Okay. Okei, okay, eli sitten kun ootte kaikki valmiina, niin mä avaan oven. Valmis. Yes, mä avaan kolmosella. 1, 2, 3. Get those hands up, now! Okay, edetään. Huono kaasu. Show me your hands, now! Hands in the air, now! Kerkeskö se ampuu sut? Kerkes ampuu. Kulmassa epäilty. Otan Ramisen haltuun. Mä otan siviilin tästä. Aset kerätty. Noniin. On yes, loistavaa. Okei, okay, tota, sieltä pitäis varmaan löytää joku nappi, millä tän sillan saa käännettyä. Koska se on liikuttää! Mitä ammutaan? Vami vammailee nappeja, eihän tää. Aa, ah, mä löysin. Ei tarvinnytkaan tuhota tietokonetta. Nice. Okei, sama järjestys. Minä ja Flippeni vasenta. Vasemmalla ja muut oikealla. Wow! Mikä? Mikä? Ho, katoppas! Mikä tää juttu on? Wow! Mitä? Onko meidän varjoja? What? Tää on kyllä skipileveli. Mitä? Mulla kaatuu. Okei. Serveri kaatuu. Älkää edetkö vielä sinne. Meneekö tää kiinni, jos mä ammun sitä? Okei, se ei mene kiinni. Mä näen terroristin. Näen terroristin. Okei, okay, Aram. Täh. Okei, okay, ampu. Saaks sä se alas? Se on eliminoitu. Varokaa ikkunaa vasemmalla, eli... Varovasti. Lippeni tuu, eiku tuo Antsu tuu tähän mun kohdalle. Varovasti sisään, siis tohtori, niin mä... En pystyssä vaan. Sitten nurkan taakse ja katsotaan sitten toi ovi edessä. Kuulen kaasuääniä. Kuka heitti kaasupommin? Tuo on varmaan noit. Täällä on yks epäilty. Tuolla näkyy kato noitten kaasupolta siinä läpi. Okei. Tää kulma on. Tiedä mitään vai? Okay. Eikä täältä pääse niinku yläkertaan mitenkään muuta, paitsi tuota... Hyvä. Hissiä pitää. Siinä oli toi yksi ovi. Sieltä pääsi. Löysitkö sä paikan, missä mä päästään ylös? Jos sä et palaat tänne vähän taaksepäin. Tää on clear ainakin tää alue, että tuo ylhäällä ei. Jos mä painan nappia, niin sitten varovasti sisään. Okei. Okay. Tuossa on toi yksi ovi. Tästä näkyy. Ei suostu avautumaan.
on. Kyllä se... Fail. Mitä te kävi? Siellä joku... Kaatu ainakin. Haa. Mihin se failas? Eiku vaan, tästä tulee vaan silent. Trickle blast. Eli tää oli tää siviilinukke ja... Ei saatana. Saatana, ei mulla muuta. Talk, this is entry team. We found an unidentified female victim in need of medical assistance. Okei, okay. Aika hyvä. Kato! Aika hyvin. 100% complete. Nice. Kiva psykopaatti luola. 96/100. Kenen on parhaan? Itse asiassa Rami. Mä avaan sulle oven, sä menet tohon oikeaan huoneeseen. Mä tuun saman tien sisään tohtori ja... Eiks tuleekaan? Missä splittää? Joo. Piilossa tuolla pilanin takana soo. Hello! Moi! Kyllä tän yhden pitkin saatana tuolla. Vessa, jossa on se fat lady takana. Okei. Okay. Ota sää se haltuu. Hands up now! On your knees now! Yritti lyödä mua. Joo, se yrittää sua lyödä. Onko sua taseria? Ei, mulla on blokki. Mulla on taseri, haluatko? Mulla on vaan kai paukut. Mä otan pelottaa tää ovi mun selän takia. Se on mä. Siihen. Tohtori mie... Tuu tälle kulmalle, tähän kulmalle. Älä... Ja sä pysyt seisten, älä missään nimessä kyykkää. Ootas, kun pääsäkö mun... Astutko vähän sivuun, että mä pääsen sitä kiitos. Mä otan ite ton vetken pois. Hengs pysyy siinä. Se kun on mennyt sisään. Jydän. Avukranaatin valmiiksi, voi heittää sitten. Mä puran nyt tän oven. Se ei ainakaan äsken ollut lukossa, joten... Okei, kolmosella aukee ovi. Yks, kaksi, kolme! Kaasu sisällä. Nyt me menee. Rami. Antan ensimmäisen. Tohtori menee vaan sisään. Nyt hakaa suojaa. Otettu. Joo. Suojaa on huonetta. Okei. Okay. Hyvä. Muistakaa... Eli mä voin tulla sen kulmaan, mulla haulikko, mä voin tulla tähän kulmaan. No, okay, tossa on yks oviaukko, joka... Tohtori, mene muiden luo. Siinä on. Tota... Liikatkaa varovasti, se on aika... Mä voin katsoa tuon optimaan. Käytävä, jossa ovi vasemmalle. Pitkä käytävä, jossa ovi vasemmalle. Joo. Jesus Christ. Mä voin katsoa vielä vasemmalle, et onks tässä ihan tossa vieressä. Joo, kato. Okei, tehdään semmonen. Avaa sä mulle kolmannella ovi, mä meen sisään. Henks tulee mun mukana. Joo. Ei. Älä ku saliin vaan, no jää sua mun kuva. Joo. Yks, kaks, kolme. Sori, Värna. Peekaboo. Okei, tyhjä, ei hätää. Peekaboo. Täällä on Sirius, pistyy sitä varmiin. Olen vaan tullut varuun. Oi, kari. Okei, oliks tota... Okei. Ove pystytty kattoo? Mä voin kattoo, mut joku pitäis olla mun... Joo, mä pidän. Perfekt. Pidän sitä. Mitä mun perfekt? Täällä on oviaukko oikein. Osoittakaa joku vähän wallhacksilla valoa tänne huoneeseen. Police drop your weapons. Get down. Police. Mä katon Rami sun. Sä voit pidättää sen, mä pidän. Kuka siellä on perällä, Henksi tai Dokki, niin tota osoittaa vähän tuonne mun katsomaan huoneeseen valoa. Everybody down. Put your hands up and get down. Hands in the air now. We'll be right back.
Ahaa, katsotaan. Hyvä homma. Se ei läsi ennäköinen tehonnut siihen mitenkään. Se siis kyllä stunnaantui, mutta se... Tota niin, niin se aika nopeasti siitä kyllä tokeni. Joo. Joka jälkeen tippaa ampui sen sitten. Joo, mä katselin, että ottaa joo, juuri oikein työkuntaa. Hyvä, että teillä on.